lenkillä haje. Niin. Haja, isompi haja. Mikä jääpäle? Aha, kimantti. Joo, se putosi. Mustekala. Mustekalat on pelottavimpia, mutta se tuossa ei käyttää minut. Missä se on? Joo, mitä ei se porkkana leijäkin putosi? Ei sitä! No se tuo järsyttävä hajotan, että osa estää. Nam nam. No nyt on jauha. Ei tuossa ei käytti minut. Kvak. Nyt minä lyön sitä miekalla. Se luuranko ei minua niin vaan löydä.